Hei ja oikein mahtavaa tiistai-aamupäivää kaikille. Meillä on tänään tiedossa tunti tiukkaa webinaaria. Toivottavasti kaikille on ollut mukava lokakuun alkuinen aamupäivä. Tänään me jutellaan meidän Hionin webinaarissa siitä, minne asiakas on kadonnut. Kaikkihan on kadonnut totta kai tähän meidän webinaariin tai tullut tänne meidän webinaariin, mutta ehkä me enemmänkin puhutaan siitä, että mitä toi asiakaspolun uusi määritelmä, mitä asiakaspolut ja mitä se digitaalinen asiakaskokemus on täällä tekoälyn aikakaudella. Meillä on itseni lisäksi mahtavia puhujia. Meillä on täällä meidän Hionen valtavan hienossa webinaaristudiossa Katja Vakula. Hei. Moikka Katja. Moi. Katja on meillä Chief Design Officerina ja langan päässä meillä on Tiia Ohtokallio, joka meillä on tekkiliidinä, ja sitten myös on tulossa lankoja pitkin Felipe Catalano Googlelta, joka pitää oman esityksensä tuossa suurin piirtein puolen tunnin päästä. Tässä on pieni lista päivän aiheista, eli kuten tuossa alussa sanoin, niin kysymyksiä, mitä käydään tänään läpi, on se, että mitä tässä digitaalisen asiakaskokemuksen kentässä on oikein muuttunut. Puhutaan tänään multimodaalisuudesta ja agenteista, niin kuin kaikki puhuu tässä vuoden 2025 loppupuolella, mutta mennään ihan sillä lailla konkretiaan. Mitä tämä konkretiassa tarkoittaa, mitä tämä muutos tarkoittaa, mitenkä agenttien kanssa esimerkiksi pääsee liikkeelle ja mitä tässä kehityksessä kokonaisuudessaan pitää huomioida. Eli aika sanotaan, että hyvinkin ajankohtaisia aiheita, mutta pyritään pitämään sillä asiat kumminkin konkreettisena ja ymmärrettävinä, että ei puhuta pelkästään niin kuin isoja linjoja. Mielenkiintoistahan tässä on, että me oltiin aika lailla vuosi sitten tässä samassa studiossa Katjan kanssa samojen asioiden äärellä. Sillä lailla jännää, että me kumminkin ollaan vielä täällä ihan fyysisesti. Ei ole avatareja. Ei olla omilla agenteilla ja avatareilla, että sillä lailla vähän pettynyt kyllä tähän teknologian kehitykseen. Mutta me katsottiin vuosi sitten tällaista hienoa matokuvaa siitä, että mitenkä tämä tekoäly käytännössä, miten tämä tässä kehittyy. Ja toi alemmainen osa, ne jotka oli viime vuonna matkassa mukana, niin muistaa, että on OpenAIn kertomaa tämmöisiä, että kuinka tekoälyn eri vaiheet ja kuinka se kehittyy, niin nuo kehitysvaiheet on siellä mukana. Puhuttiin viime vuonna, aika lailla täsmälleen tosiaan vuosi sitten, me oltiin ton conversation ja reasoningin välissä, eli juuri oli päättelymallit tulossa, ja siitä oltiin kauhean innoissamme. Ja nyt jos katsotaan, että missä vaiheessa me ollaan, niin tai pinkki pallo onkin hypännyt keskelle vaihetta 3, eli agentteja. Eli muutos on ollut aika vauhdikas, ja jos olisi pitänyt sanoa, että missä ollaan vuoden päästä, niin en olisi ehkä laittanut itseämme vielä tuohon keskelle agentteja, mutta tässä ollaan. Mutta vielä ollaan kumminkin ihan lihallisesti täällä studiossa, eikä tosiaankaan pelkkiä agenttien välityksellä, mutta ehkä katsotaan, mitä vuoden päästä tapahtuu, että ollaanko tuolla jo supertekoälyn puolella. Ehkä ei vielä kumminkaan, mutta että kuten tästä huomataan, niin vauhti on kova. Sitä luvailtiin jo vuosi sitten, mutta sanotaan, että todellisuus on ollut kyllä vastannut vähintäänkin odotuksiin. Mutta jos katsotaan nopeasti, että mikä on muuttunut, niin tosiaan paljon on muuttunut, mutta ehkä yksi asia, mikä tuossakin huomasi tuossa edellisellä kalvolla, niin on se, että tekoäly on selkeästi arkipäiväistynyt. Puhuttiin vielä vuosi sitten aika paljon siitä niin kuin konditionaalissa, että tulee asiat, mutta nyt me tiedetään jo, että miten ne asiat on tullut, ja hirveän paljon on arkipäiväistynyt asiat. Ihan jos katsoo siitä, että mitä tämän tekemisen näkökulmasta, niin mitä tämä on tarkoittanut, niin tekoälytyökalut on demokratisoituneet vuoden aikana aivan hurjasti. Vuosi sitten ei vielä esimerkiksi Lovable, joka nyt on jo miljardiluokan yksisarvinen, niin he ei ollut edes julkaissut sitä tuotettaan vielä. Se oli julkaistu muistaakseni viime vuonna joulukuussa. Eli tämä demokratisoituminen, se, että miten työkalut on tullut kaikkien käsille, ei ainoastaan niin, että
meidän kaltaisten toimijoiden käsille, mutta ihan yksittäisten ihmisten, että kuinka pystyy promptaamaan sovelluksia. Niin nämä on muuttunut vuodessa aivan valtavasti. Ja me aletaan näkemään nyt niitä käytännön vaikutuksia. Vuosi sitten varmastikin taidettiin puhua vähän siitä, että on tapahtunut tietyissä yrityksissä ja jonkinlaisia liikkeitä tekoälysuuntaan ja mitä se on vaikuttanut vaikka tarvittavan työvoimaa, mutta nyt me ollaan nähty jo niitä käytännön vaikutuksia monella tavalla ja ihan varmasti tullaan näkemään jatkossakin. Eli siinä mielessä ollaan tultu ehkä jonkinlaiseen tämmöisen tekoälyn käyttämisen aikakauteen, ei ainoastaan niin kuin spekuloinnin aikakauteen. Ja sitten jos katsotaan vähän sitä, että mitä on muutoksia ollut täällä digitaalisen asiakaskokemuksen kentässä, niin tänä vuonna on paljon puhuttanut AI-overviewt ja zero-clickit, eli käytännössä siitä, että verkkohakeminen muuttuu, sivustovierailuja on vähemmän, tulee olemaan jatkossa vähemmän, koska ihmiset saavat tietonsa esimerkiksi AI-overviewn ja muiden kautta. Ja sitten käytännössä zero-click siinä mielessä, että tieto saadaan jo siellä niin kuin ympäristössä ja näkymissä, missä tieto esitetään, että välttämättä linkkejä tai klikkejä ei ole niin paljon palveluihin eteenpäin. Se on selkeästi asia, mikä tänä vuonna on paljon puhututtanut. Kasvavat odotukset, kun käyttö muuttuu. OpenAI kertoi, että oliko se 800 miljoonaa käyttäjää jo ChatGPT:ssä ja siellä on iso osa on alle 28-vuotiaita muistaakseni, niin totta kai kun ihmiset käyttää erilaisia ympäristöjä, niin sitten ne kokemuksen odotukset myös kasvaa. Ja tämä on ihan varmasti, mitä tullaan nähty jo tänä vuonna ja tullaan näkemään varmaan ensi vuonna lisää. Ja sitten myös ne mahdollisuudet. Aina jos on niinku odotuksia, niin aina on niinku mahdollisuuksia. Kuten sanottu, niin työkalut demokratisoituu ja se tarkoittaa myös sitä, että paljon on uusia mahdollisuuksia tehdä, uusia näkemyksiä pääsee tekemään helpommalla. Ja se tuottaa todellakin uusia mahdollisuuksia ja toivottavasti uusia parempia sovelluksia ja ratkaisuja. Mutta jes, tässä oli tämä mun pieni alustus ja hypätään siihen, että mitä tämä käytännössä on. Katja pistää meille slaidit päälle ja alkaa käymään läpi sitä, että mitä tämä asiakaskokemus ja tekoäly tällä hetkellä, miltä se näyttää. Jes, kiitos Sami. Joo, Sami tuossa mainitsikin, että on tämä zero click ja overview ja tämmöiset chattikeskustelut, mitkä muuttaa huomattavasti myös sitä kenttää teknologian kautta. Ja tuossa ehkä tämmöinen muistutus, että miten vaikka on muuttunut tämä hakemisen ja keskustelun tapa myöskin ihan ihmisillä tämän teknologian takia. Että aikaisemmin Google ja Yahoo ja Bing ja muut mullisti sen hakemisen hakukoneilla, ja se myös loi uusia odotuksia myös sivustoille siihen aikaan, että haku tuli myös olennaiseksi osaksi sivustoja. Ja nyt on keskustelevuus, ChatGPT, Gemini ja muut, minkä kanssa pystyy keskustelemaan ihan niin kuin normaalilla, niin kuin luonnollisella kielellä. Ja saamaan siellä aika pitkällekin vastauksia niihin omiin tarpeisiinsa ennen kuin edes tarvitsee tulla sinne sivustolle. Ja nyt on tullut niin kuin uusi tämmöinen tapa ihan vuorovaikuttaa sit sivustojen kanssa. Eli muun muassa nyt Googlelle tulossa AI-mode, missä pystyy keskustelemaan asiakkaan tai ihmisten tai organisaatioiden sivustojen digitaalisten palveluiden kanssa valitsemalla, että missä kohtaa sä haluat oikeastaan keskustelun aloittaa, ja jos sä haluat tietää jotain enemmän juurikin siitä tietystä asiasta siellä sivustolla. Ja myös valita, että haluatko sä käyttää ääntä vai kuvaa vai ihan kirjoittaa niin kuin normaalisti. Mutta ehkä se muutos on myös se luonnollisuus, se keskustelevuus, että ei ole, että hakusana kirjoitan tähän koira, vaan että minkälaisen koiran kannattaisi ottaa allergiaperheelle tai jotain vastaavaa. No se luonnollisesti tuo sit näitä odotuksia myöskin ihmisille tuonne sivustolle. Jos ajatellaan niin kuin asiakkaan polkua tällainen ns-perinteisessä mielessä, että ekaksi tulee tietoisuusinspiraatio, sitten harkintavaihe, tulee se päätös tai osto ja sitten sen palvelun käyttö tai tuotteen käyttö ja sitten se brändiuskollisuus ja suosittelu ja nämä. Ja jos sitä aiempaa NS-polkua ajatellaan, että tullaan se Googlen kautta tosi simppeleiden hakusanojen kautta, jolloin sä jatkat sitä sun hakuprosessia vielä siellä itse sivustolla. Tässä on nyt esimerkkinä, jos puhutaan vaikka pyöristä, ja tässä on vaikka Canyonin sivusto, että missä on sitten sun pitää aika pitkälle siellä miettiä ja etsiä, tai toki siellä on tiettyjä herätteitä ja muita, missä voit lähteä tekemään niitä asioita,
ja tässä vaiheessa niitä sivustolla kävijöitä on ollut paljon enemmän, ja se aikomuksen taso on ehkä ollut matalampi tässä vaiheessa. Mutta sitten näiden tämmöisten, ja joo, ehkä tämäkin vielä tähän, että koskahan se asiakkaan polku ei ole suora eikä lineaarinen, että se saattaa muuttua monta kertaa, sä menet jonnekin ostoskorin asti ja sitten oot sille, että no en mä nyt oikeastaan, ja mä menen vielä tonne ja muualle ja näin, niin sä et oikeastaan voi kovin hyvin ennustaa sitä asiakkaan polkua, mutta se, mitä sä voit tietää, on se asiakkaan aikomus, että mitä sinne sivustolle on tullut tekemään. Ja nyt sitten tämmöisten ChatGPT:iden ja muiden keskustelevien tekoälytyökalujen kautta, niin se aie on jo hioutuneempi. Se tarkoittaa ehkä vähemmän kävijöitä teidän sivustoille tai digitaalisiin palveluihin, mutta ne tulee sinne sivustolle jo ns-päätöshattu päässä tai ostohousut jalassa, jolloin he haluaa myös nopeammin siihen omaan tarpeeseensa sen vastauksen ratkaisun. Ja se tarve personoinnille kasvaa entisestään. Mä näytän vielä kohta tuossa on jo sneak peek tavallaan meidän ajatukseen tai protoon tästä, mitä se voisi olla sitten se tulevaisuuden käyttöliittymä. Mutta ehkä tässä kohtaa tämä, että vanhat mallit eivät enää päde. Asiakkaat tulee eteen palveluun entistä valmiimpana, juurikin se päätöshattu päässä tai ostohousut jalassa. Ja silloin korostuu se yhteys siihen teidän brändiin. Sen pitää niin kuin olla ehkä visuaalisesti jopa näyttävämpi ja kiinnostavampi ja innostavampi sille asiakkaalle, jotta se yhteys syntyy. Luotettavuus, että totta kai edelleen on haasteet hallusinoinnissa ja muilla tuolla tekoälytyökaluilla, niin se sivusto on kuitenkin se paikka, digitaalinen palvelu on se paikka, missä asiakas voi luottaa, että se tieto on oikein. Ja sitten siellä sivustolla, niin kuin sanoin tuossa, asiakkaiden aikeeseen vastaaminen nopeammin ja tehokkaammin, niin sen rooli korostuu. No, Sami tuossa heittikin tästä multimodaalisesta ja agenttisesta tulevaisuudesta, mikä on tavallaan se meidän visio siitä, mitä se tulee olemaan se digitaalisen palveluiden käyttäminen. Eli multimodaalinen, kuten tuossa jo sanoinkin tuossa vuorovaikutusmahdollisuudessa, sä voit vuorovaikuttaa sen sivuston tai sen brändin kanssa muuten kuin klikkausten ja tekstin kautta, ja enemmän hyödynnetään ääntä ja kuvia ja muita syötteitä ollakseen tekemisessä sen teidän brändin kanssa. Ja se agenttisuus tulee sitten siinä, että sä voit tehdä aidosti asioita siellä sivustolla siihen sun tarpeeseen perustuen, vaikka saman keskustelun aikana sä voisit kirjautua siihen ja rekisteröityä ja sitten jatkaa siihen ostamiseen aika luonnollisesti siinä keskustelun kautta, ilman että tarvii hyppiä siellä sivustolla, mutta ai niin jo, pitikö mun nyt toikin tuolle tehdä ja tuot pitää kirjautua ja muuta. Ja nämä tämmöiset agentit toimii niin kuin sen brändin laajennuksena, jotka pystyy ennakoimaan niiden käyttäjien tarpeita ja palvelee sitä tai eri vaiheiden ajan siinä asiakaspolussa. Pitää ehkä miettiä, että mikä toi polku nykyään on, että onko sinne nyt joku brand new visio senkin suhteen, kun polku on. Laskeutumissykkyrä. Okei, no niin, laskeutumissykkyrä, selvä pyy. Ja nyt ehkä tämä, mikä niin kuin meidän visiota ajatus, mitä se tarkoittaa niin kuin kirjaimellisesti täällä käyttöliittymässä, näkyy siellä. Eli tässä on nyt ihan tämmöinen esimerkki, kuvitteellinen sivusto, eli tämä ei ole mikään oikea brändi, vaan tässä on niin kuin tätä webinaaria varten mietitty, että jos olisi tämmöinen pyöräbrändi esimerkiksi, miten siellä voisi lähteä aika luonnollisesti aloittamaan jonkun keskustelun vaikkapa. Että voi kysyä sieltä vaikka siihen tarpeeseen, että haluan matkata töihin 10 kilometriä, olen tämän pituinen ja haluaisin jonkun pyörän, joka sopisi juuri minun tämmöisiin tarkoituksiini, jolloin sitten se keskustelun kautta voidaan tuoda erilaisia tuotteita jo näkyville ja pystyisi tekemään niin sen agenttisuuden kautta juurikin sen toimenpiteen jo ostamisesta. Ja toki se vertailu ja kaikki muu, mikä sitten liittyy tähän, niin se voisi olla mahdollista. Mutta tämä ehkä tämmöisenä suht simppeli asia, mutta se, mikä tuo sen niin kuin myös osaksi tavallaan sitä sivustoa, että se ei ole erillinen lisäosa siellä, se keskustelevuus, vaan sä oikeasti pystyt tekemään sen keskustelun tosi näkyvästi siinä, että se on heti siellä vähän kuin in your face. Niin, toi sillä lailla käyttöliittymellisesti simppeli, mutta kokemuksellisesti aika järisyttävä muutos. Että se, mikä tuossa on, että pystytään tuomaan nykyiseen sivustoon, mihin tahansa sivustoon, tai niin kuin keskusteluelementti. Mm-hmm. Ja sitten tosiaan se, mitä puhuttiin äsken siitä aikeesta, tai mitä sanoit, niin se saadaan ihan
aivan eri tavalla esiin, että me käyttäydytään eri tavalla silloin, kun voidaan kertoa, että mitä alettiin hakemaan tai mitä mä haluan versus, että mä klikkailen perinteisessä niin kuin käyttöliittymässä, hakukäyttöliittymässä asioita. Me saadaan siitä käyttäjästä tietää, ja asiakas tietää ihan eri tavalla asioita, koska me halutaan kertoa. Niin se tuottaa kyllä ihan uutta käyttäytymistä ja uusia mahdollisuuksia. Ja Samikin tässä on erityisen innoissaan, koska tai voit itse kertoa tämän niin kuin sun näkemyksen, että onko nyt niin kuin se aika, kun voidaan aidosti palvella ihmisiä ja niiden tarpeita tämmöisten kyvykkyyksien avulla. Tämä kertoo siitä, että mä oon ollut alalla varmaan liian pitkään, mutta sillä lailla kyllä ollaan uuden ja tosi mielenkiintoisen äärellä, että kyllähän kaikki verkkopalvelut pyrkii tarjoamaan sen ratkaisun mahdollisimman nopeasti. Nyt meillä on oikeasti käsissä niin kuin jo elementtejä siitä, että me pystytään tekemään se hirveän nopeasti ja tehokkaasti, ilman että tarvii käydä useampia sivuja läpi, ja me voidaan tehdä se luonnollisella kielellä. Siinä mielessä ollaan kyllä uuden ja todella innostavan asian äärellä, ja tämä on teknisesti jo nyt jo mahdollista, mikä on esimerkiksi, jos ajatellaan vuoden aikaiseen, niin tämä on ollut kyllä iso muutos. Kyllä. Ja tosiaankin, nyt näin niin voidaan verkossa tehdä. Just näin. Ja tässä on tosiaan niin kuin yksi näkemys tästä asiasta, miten se voi helpottaa, ja tässäkin toki koko ajan kehitytään ja opitaan uutta. Mutta sitten Tiia kertoo meille vähän vielä tarkemmin ns. Tuonne pellin alle ja tekniseen puoleen, että miten tämä tarkoittaa tämä multimodaalinen agenttivetoinen maailma verkkosivuston kannalta. Oli hyvä, Tiia. Jes, kiitoksia Katja. Joo, tosiaan verkkosivuston roolihan on muuttunut. Että tähän asti me ollaan mielletty verkkosivustot tosi sellaisena passiivisena tietovarastoina, jossa käytännössä kaikki interaktiot on ollut tosi reaktiivisia. Eli siltä käyttäjältä on aina odotettu jotain niin kuin lomakkeen täyttöä tai jotain niin kuin sitä ensimmäistä peliliikettä. Mutta nyt sitten tekoälyaikakaudella, niin senhän ei tarvitse mennä näin, vaan me pystytään tekemään verkkosivustojen päälle tosi monenlaista erilaista palvelua, joka sitten palvelee sekä ihmistä että tekoälyä, ja nimenomaan proaktiivisesti. No, mitä nämä uudet roolit sitten on, mitä verkkosivustolle tulee, niin ensimmäisenä meillä on se vanha tuttu, eli tuo brändikokemuksen kohtaamispiste. Hyvällä suunnittelulla ja vaikuttavalla brändillä voi jatkossakin erottua muista, ihan niin kuin ennenkin, että tämä ei muutu sinänsä mihinkään, säilyy tosi tärkeänä roolina edelleen. Mutta sitten näitä kokonaan uusia, niin verkkosivustosta tulee kriittinen lähde sille datan keräämiselle, ja tätä dataa voidaan sitten niin kuin hyödyntää niiden personoitujen käyttökokemuksien tarjoamiseen. Ja tosiaan tuo personointi noiden agenttien kanssa, niin sehän on ihan täysin tätä päivää, ja se voi perustua siis vaikka käyttäytymiseen tai sitten vaikka ostettuihin tuotteisiin. Ja just tämä personointi tuo ne paineet sille oman datan hallinnalle, eli myös semmoinen niin kuin master data management on entistä tärkeämpää. Pitää tietää, mitä dataa meillä on, missä sitä on ja miten me voidaan sitä tehokkaasti hyödyntää. Ja verkkosivustoista tulee myös koti näille agenteille, eli verkkosivusto kehittyy sellaiseksi niin kuin keskukseksi tai solmukohdaksi, jossa sitten otetaan käyttöön ja hallitaan yrityksen omia asiakaskokemukseen vaikuttavia noita tekoälyagentteja. Ja noi on tosiaan niitä proaktiivisia ja personoituja brändijatkeita, jotka sitten palvelee asiakkaita käytännössä 24/7. Eli näissä agenteissa on se hyvä puoli, että ne ei tarvitse ruokaa eikä ne nuku koskaan, eli siellä on ikään kuin aina se myyjä paikalla, että kukaan ei koskaan jää ilman palvelua niin kuin näiden agenttien kanssa. Ja teknologisesti tämä on myös iso muutos sillä tavalla, että verkkosivustosta tulee tuommoinen digitaalinen kokemusalusta. Ja mitä me tarkoitetaan tällä, niin tarkoitetaan sitä, että se on ikään kuin semmoinen solmukohta kaikelle sille sisällölle, jota niin kuin ihmiset, sitten nämä tekoälykroollerit ja myös agentit kuluttaa. Eli sen pitää pystyä vastaamaan tähän tarpeeseen, että palvellaan ihmisen lisäksi myös sitten näitä agentteja. No sitten, tätä voidaan lähestyä niin kuin verkkosivustojen näkökulmasta niin esimerkiksi tällaisella 3 erilaisella agenttinäkökulmalla. Eli meillä on ne agentit, jotka käyttää niitä verkkosivustoja, tällaiset kuluttajien avustaja-agentit. Sitten meillä on ne agentit, jotka sinne integroidaan sinne verkkosivustolle, esimerkiksi tällaiset, jotka auttaa just verkkosivuston käytössä tai asioinnissa. Ja sitten meillä on ne ulkoiset palvelut, eli justiinsa Gemini ja ChatGPT. Ja jos me tutkitaan tätä asiaa tarkemmin näiden 3 eri näkökulman kautta, että mitä tämä tarkoittaa niin kuin verkkosivustojen kannalta, niin esimerkiksi just nämä kuluttajien avustaja-agentit, eli esimerkiksi tällaiset ostaja-assistentit, niin se käyttäjä ei tosiaan niin kuin selaa niitä sivuja itse, vaan se agentti tekee
sen käyttäjän puolesta. Ja tämä tarkoittaa sitä, että sen agentin pitää pystyä ymmärtämään sitä sivuston rakennetta ja sisältöä. Ja kuten Samikin tuossa jo mainitsi, niin Google ja ChatGPT, niin niillähän molemmilla on jo niin kuin tällaiset ostoagentit, että pystyt tekemään ostoja sitä kautta. Ja tämähän on niin kuin ajan kysymys, että milloin tämä laajenee. Nyt ChatGPT:stä voi tehdä ostoja Etsystä ja tulevaisuudessa voi tehdä myös Shopifysta. Ja sitten varmasti tulee laajenee myös myöhemmin verkkokauppoihin. No sitten meillä on ne sivustolle asennettavat agentit, eli esimerkiksi vaikka joku virtuaalimyyjä tai keskusteleva hakutoiminto. Ja näähän tekee siitä sivustosta keskustelevan ja personoituvan ja myös sitten saavutettavamman, koska sä voit asioida sillä luonnollisella kielellä. Ja sehän ei niin kuin tuommoinen tekoälypohjainen ratkaisu, niin se ei rankaise kirjoitusvirheistä tai lukihäiriöstä tai muista tällaisesta. Että sä pystyt saavuttamaan niin kuin laajemman yleisön sitten sillä ratkaisulla. Ja tosiaan sitten sen käyttöliittymän, että siihen me ollaan totuttu siihen, että meillä on niin käyttöliittymän komponentteja, jotain laatikoita, mitä me klikkaillaan ja näin poispäin, niin jatkossa sitten se käyttöliittymä on esimerkiksi luonnollinen kieli, joko kirjoitettuna tai puheena, jossa voidaan niin multimodaalisesti laittaa vaikka liitetiedostoja tai videoita tai muita tällaista sen asioinnin helpottamiseksi. No sitten meillä on ne ulkopuoliset tekoälypalvelut, eli just ChatGPT, Gemini ja Copilot ja nämä. Ja tosiaan asiakas voi kohdata sen teidän brändi jo näiden palveluiden kautta ennen kuin edes avaa sitä verkkosivustoa. Ja mikä on niin kuin paras tapa vaikuttaa siihen, että mitä näissä palveluissa sitten niin kuin löytyy tai näkyy teidän niin kuin brändiin liittyen, niin on just se verkkosivuston sisältö. Eli mitä sieltä löytyy, niin on se, mitä ne tällä hetkellä tuonne indekseihin niin kuin scrapaa. Ja toki tietysti kaikki muut ulkoiset lähteet, mutta luotettavin niistä lähteistä on se teidän oma, ja se on se paras keino vaikuttaa niin kuin myös siihen, mitä siellä on. Ennen kuin tulee mukaan niin kuin maksettu mainonta. Varmasti sekin jossain kohtaa on, niin kuin, on näihin todennäköisesti kaikkiin varmaan tulossa, mutta vielä siitä ei uskalleta kuin vasta kuiskutella. Mutta varmasti on tulossa ja siihenkin on hyvä sitten varautua. No jos katsotaan sitten seuraavaksi, että minkälaisia teknisiä valmiuksia näitä verkkosivustoilta vaaditaan. Jos me ajatellaan näitä tuon äskeisen 3 näkökulman kautta, niin esimerkiksi näitä kuluttaja-avustaja-agentteja varten, niin mehän tarvitaan niin kuin skeemat ja koneen luettavat muodot ja selkeät rajapinnat, joista sitten ne agentit löytää esimerkiksi vaikka tuotteita tai hintoja tai aukioloaikoja tai yhteystietoja tai muuta. Ja toiminnallisuudet pitää rakentaa niin, että myös agentit voi niitä käyttää. Ja tosiaan toi MCP on melko vakiintunut tapa sille, toi Model Context Protocol, että millä tavalla agentit asioi niin kuin eri tietovarantojen tai järjestelmien ja työkalujen kanssa. Mutta toki tässä kohtaa me ei vielä tiedetä, että onko tulossa uusia standardeja tai protokollia ja miten siihen niin kuin muodostuu. Mutta tuohon on niin kuin hyvä tässä kohtaa varautua ja tiedostaa, että tällaisia vaatimuksia melko varmasti niin kuin tulee. Että ainakin jos tekee uusia hankintoja, niin varautuu siihen, että mitään esteitä tällaiselle ei tule, vaikka ei ole ihan täysin tiedossa vielä se, että mitkä ne tarkat niin kuin menettelytavat niiden kanssa on. No sitten noita sivustolle asennettavia agentteja varten pitää tietysti olla, niin kuin, no ensinnäkin pitää olla taustajärjestelmiä, että meillä on sitä dataa, että niin kuin, ilman niitä niin on hankala toteuttaa noita personointeja ja muita, mitä nuo agentit mahdollistaa, mutta tosiaan, ja kun on niitä taustajärjestelmiä, niin pitää olla myös pääsyt sitten niihin taustajärjestelmiin, ja että se agentti pystyy niitä käyttämään, eli esimerkiksi vaikka lisäämään tietoa tai lukemaan sieltä sitä tietoa. Ja tässä on tosi tärkeää huomioida se tietoturva, eli agentti asioi sellaisella niin sanotulla least privilege-periaatteella, eli mahdollisimman pienillä käyttöoikeuksilla niissä taustajärjestelmissä, niin sillä me minimoidaan niitä tietoturvariskejä, mitä noihin kaikkiin toteutuksiin yleisestikin liittyy. No ulkopuolisia tekoälypalveluita varten pitää tietysti olla löydettävä ja indeksoitava laadukas sisältö, eli käytännössä SEO ja geo hyvä huomioida siellä siinä sisällössä. Ja tässä myös kanssa hyvä huomioida niin kuin tietosuoja ja yksityisyys, eli ei anneta sinne indeksiin mennä mitään sellaista yksityistä tietoa noille kielimalleille, koska sitten siinä voi käydä sillä tavalla näiden ulkopuolisten palveluiden osalta, kun se ei ole meidän kontrollissa, että mitä siellä on, niin sieltä voi olla tosi hankala saada sitä tietoa pois, niin sekin on tärkeää siinä huomioida. No siinä seuraavalla on sitten vähän tuosta käyttöliittymän evoluutiosta. Niin tätä käyttöliittymien kehitystä me voidaan ajatella niin kuin 3 eri tasona. Eli meillä on se niin sanottu core-taso, joka on se pohjataso, minkä päälle kaikki rakentuu. Ja se on ikään kuin se sellainen tekoälynatiivi tai tekoäly yhteensopiva alusta, joka ei estä, vaan mahdollistaa
sen, että sitä sivustoa voi käyttää niin ihmiset kuin sitten nuo tekoälypohjaiset agentitkin. No seuraava taso on sitten enhanced, eli tämä on se taso, jossa on sitten jo niitä tekoälyavustettuja toimintoja, joilla voidaan parantaa sitä digitaalista asiakaskokemusta. Eli esimerkiksi vaikka se keskusteleva hakutoiminto tai sitten lead-agentti. Tämä on meillä sisäisesti puhutaan tästä sellaisena niin kuin kilketasona, eli nämä on niitä sellaisia oikeassa alareunassa olevia nappuloita ja muita, mistä niin kuin avautuu eri asioita ja näin, mutta ei vielä se täydellinen käyttökokemus, mikä on sitten tuo Future Ready, mitä me tuossa demossakin vähän mallattiin. Eli tämä on se täysin tekoäly-yhteen sopiva niin kuin verkkopalveluratkaisu, jossa tavallaan se käyttäjä voi valita sen, että millä tavalla siinä asioidaan. Et voi käyttää sitä tavanomaisempaa selausta, mikä niin kuin nykyinenkin on se niin kuin yleinen tapa, tai sitten mitä Katja näytti tuossa demossa, että sä voit asioida suoraan sen agentin kanssa, ja tavallaan se agentti osaa tehdä kaikki ne asiat, mitä se sivusto muutenkin osaa, että kaikki sen verkkosivuston toiminnallisuudet on myös sen agentin käytettävissä. No, miten sitten lähtee liikkeelle sen oman verkkosivuston kanssa? Niin siinä voi aloittaa keskittymällä siihen perustason vahvistamiseen, ja siitä pystyy siirtyä sitten porrasportaalta kohti niitä tekoälyavustettuja toiminnallisuuksia. Eli tuo ensimmäinen askel olisi se, että vahvistetaan se perusta. Eli kannattaa tehdä tuo data-audit, kartoittaa mitä dataa kerätään, missä se sijaitsee ja miten laadukasta se on. Eli esimerkiksi vaikka CRM-järjestelmät, web-analytiikat, mitä siellä nyt löytyykään, melkeinpä mitä enemmän, niin sen parempi. Että nuo agentit tarvitsevat sitä tietoa, ja mitä tarkempaa ja niin kuin yksilöidympää käytännössä henkilötietoa meillä on, niin sitä yksilöllisempää ja personoidumpaa käyttökokemusta me pystytään noilla agenteilla tarjoamaan. Ja on tärkeää huomioida ne agenttien tarpeet niille avoimille rajapinnoille, että niiden toteuttamisen tulee olla mahdollista sitten tulevaisuudessa. Kannattaa tietenkin varmistaa se, että nuo SEO-geoasiat on kunnossa, eli esimerkiksi se sivusto on nopea ja skaalautuva, ja tietenkin nuo SEO ja geo linkittyy suoraan myös ympäristövastuullisuuteen. Et pääosin sellainen nopeasti latautuva sivusto tarvitsee vähemmän palvelinkapasiteettia ja energiaa, eli se on sitten myös niin kuin ympäristövastuullisempi. No sitten kannattaa miettiä sitä, että mikä on se tieto, jonka haluaa näkyvän siellä AI-palveluissa. Et kannattaa seurata sitä, mitä esimerkiksi vaikka ChatGPT tai Gemini vastaa, että jos teidän brändistä käy sieltä jotain kysymässä, ja sitten kehittää sitä sisältöä sen perusteella. Ja tässä on just hyvä huomata toi hakukonekäyttäytymisen muutos. Eli nykyään haetaan paljon tarkemmilla ja pidemmillä hakulauseilla. Eli ei nykyään kukaan oikein hae enää, että no mikä on paras CRM, vaan sinne kirjoitetaan, että no mulla on tällainen IT-alayritys, missä on 10 hengen myyntitiimi, ja sitten meillä on tämmöinen SaaS-pohjainen myyntistrategia, niin mikä näistä nyt niin kuin parhaiten mulle sopisi. Eli käytännössä sen sisällön pitää vastata niin kuin tuollaisiin tosi spesifeihin kysymyksiin. Eli niin kuin se muuttaa sitä sisällön tuotantoa niin kuin sillä verkkosivustoilla vähän toisenlaista. No, sitten kun se perusta on kunnossa, niin voi alkaa hyödyntää sitä tekoälyä parantamaan sitä olemassa olevaa palvelua ja asiakaskokemusta. Et voi esimerkiksi ottaa käyttöön sen tekoälypohjaisen hakutoiminnon tai tuoda sivustolle jonkun toisen keskustelevan käyttöliittymän, asentaa vaikka myyntiagentin. Ja noissahan kannattaa ehdottomasti hyödyntää valmiita työkaluja. Esimerkiksi Googlelta löytyy Agent Development Kit ja Vertex AI, mistä kohta Felipe myöhemmin näistä meille kertoo lisää. Mutta siis niin mekin tehdään, koska nämä on älyttömän kustannustehokkaita ja kaikkea ei tarvitse tehdä itse tyhjästä. Niin siinä pääsee niin kuin hyvin alkuun niiden kanssa. Ja kannattaa rakentaa vaiheittain, että ensin vaikka hakutoiminto, sitten tuommoinen myyntiagentti ja sitten siitä eteenpäin. No se kolmas vaihe on sitten se, että varmistetaan se tulevaisuus. Eli toteutetaan esimerkiksi tuon meidän demon tyyppinen tuommoinen agenttivetoinen ja multimodaalinen käyttäjäkokemus sen tavanomaisen selainpohjaisen käyttökokemuksen rinnalle. Ja tuossa kohtaa on tärkeää muistaa se, että sen pohjan pitää olla kunnossa, eli pitää olla sitä dataa käytettävissä, jonka pohjalta sitten se agenttien käyttökokemus personoituu niin kuin jokaiselle asiakkaalle sopivaksi. No niistä pääsee liikkeelle verkkosivustojen kanssa, mutta siinä seuraavalla dialla on sitten vielä vähän niin kuin tällaista palautusta juurille niin sanotusti, ettei lähde ihan laukalle niin kuin tämä homma. Niin kannattaa miettiä sitä tekoälyagenttien niin kuin vastuullisuutta ja sitä etiikkaa. Ja meillä on tulossa opaskin tähän liittyen tänä vuonna vielä,
uutiskirjeitä ja blogikirjoituksia ja muita, missä avataan tätä vielä tarkemmin. Mutta jos tarkastellaan tätä vaikka niin kuin ESG-viitekehyksessä, niin mitä tulee esimerkiksi niin kuin energiankulutukseen ja ympäristövastuullisuuteen näiden kielimallien ja tekoälyn kanssa, niin niissähän se laskentateho kuluttaa tosi paljon energiaa. Eli kannattaa valita sellaisia palveluntarjoajia, jotka suosii uusiutuvaa energiaa ja jotka myös raportoi päästöjä, ja sitten olisi mahdollisimman energiatehokkaat palvelinsalit, jotka niin kuin tuottaa enemmän laskentatehoa pienemmällä määrällä energiaa, ja kannattaa käyttää optimoituja malleja niin paljon kuin se on mahdollista. No tietenkin agenttien pitää toimia oikeudenmukaisesti ja palvella kaikkia yhdenvertaisesti, eli sosiaalinen vastuu, eli kannattaa ehkäistä vinoumia, käyttää niin kuin monipuolista koulutusdataa ja tietenkin olla tarkkana siitä, että minkälaista lopputulosta se kielimalli niin kuin tuottaa, jotta ei sitten syrjittäisi tai tuotettaisi sellaisia epäoikeudenmukaisia lopputuloksia. Ja on tärkeää olla läpinäkyvä, eli kertokaa aina käyttäjälle, milloin asioidaan niin kuin tekoälyn kanssa. Ja tämähän tulee siis tuolta AI Actistakin jo. Eli käyttäjän pitää tietää se, milloin ollaan niin kuin asioimassa koneen eikä ihmisen kanssa. Ja tietenkin kannattaa kunnioittaa sitä yksityisyyttä ja noudattaa tietosuojalakia ja tietenkin kerätä vain tarpeellinen data ja dokumentoida se asianmukaisesti niin kuin laki sen vaatii. Ja tietenkin selkeät säännöt ja vastuut on vastuullisen tekoälyn perusta, eli kannattaa noudattaa hyvää hallintotapaa, määritellä kuka on vastuussa agenttien toiminnasta ja päätöksistä ja myöskin mahdollisista virheistä, jos jotain sellaisia tulee, niin niihin on hyvä varautua. Ja tietenkin myös nämä tekoälypohjaiset ratkaisut, niin näähän ei ole niin kuin tietoturvan näkökulmasta mitenkään niin kuin täysin sellaisia, niin kuin, että mitään tietoturvaongelmia tai tietoturvaloukkauksia ei koskaan voisi tulla, joten kannattaa aina suojata se agentti ja sen käyttämä data väärinkäytöltä ja manipuloinnilta, ja tähänkin on siis paljon valmiita ratkaisuja, monenlaisia ratkaisuja, mutta esimerkiksi Googlelta löytyy tällainen Model Armor, jota voidaan käyttää niin kuin kielimallien suojaamiseen, että niitä ei niin sanotusti pystyisi niin kuin huijaamaan. Ja tietenkin kannattaa laatia eettiset periaatteet, että miten tekoälyä yrityksessä käytetään, että niin meilläkin on tehty. Mutta sellainen vähän tuommoinen räntinomainen tästä vastuullisuudesta. Mahtavaa. Saatiin puristettua valtava määrä asiaa suurin piirtein jo puoleen tuntiin. And now I welcome Felipe Catalano from London. This feels like Eurovision Song Contest. Felipe, I'll give you 10 points. Or is it 12? 12 the maximum points already. So Felipe will be showing how he's from Google, showing how agents and how agents are done and how Google sees the whole new agent landscape. So take it away, Felipe. I think I'm no longer on mute, and I think you all can see my screen now. So before jumping into the content, I would just do a quick intro from my side. So nice to meet you all. My name is Felipe Catalano. I'm a customer engineer here at Google Cloud. And in my opinion, I have one of the funnest jobs at Google because I'm an engineer by heart. So I sit with engineers, but I have an opportunity to talk with a lot of different customers and meet like incredible people. And yeah, I talk about technology all day, every day. Today, we are here to talk about one of the biggest challenges that we are seeing in the industry, from startups to enterprise, which is how to meet the increasing demand that are coming from our customers. I will share a bit of a vision about how Google AI can help not only to transform the industry, but also how to make customer engagement a very powerful driver for growth. So starting from the start, so I have to say that Google has a unique position in the world of AI. This company has been working on AI since the beginning, honestly. If you think about Gmail, we had completion enabled over the past at least 8 years. We have on Google Meet, we have transcriptions available so you can see what people are talking.
even if we don't have the sound on. So basically, this is text to speech in the most raw form. And everything starts with a research, right? So on the left-hand side, you have the industry defining AI, and Google started all this doing like all the researches. In fact, if I'm not calling all my competitors here today, I'm not talking about their models or everything, but I have to call out that the original Transformers paper, that is the base, the foundation of all the LLMs, came from Google. Without that paper, a lot of different models, and I can tell like ChatGPT, for example, the T stands for Transformer. So all this research that we made a couple years ago ended up creating cutting out model foundations. Like in Google, we have Gemini, Palm, Bird, we have VO, Imaging, all those models came from the research. It's not about the models itself. It's also about embracing the ecosystem, the open frameworks, the open source, and Google is a great partner, and it keeps contributing to this world, and learning back from the community. So we helped the world to shape technologies like Kubernetes, TensorFlow, PyTorch, and so on. However, even when we have good models and good tools, it's not enough. We have to know how to scale that in production. And here at Google, we have a unique experience by running multiple applications that serve multiple billions of users, such Google Search, YouTube, Gmail, all those applications serves more than 1 billion users. So think about the size of that. And finally, to be able to serve all this, we need to build this on the best infrastructure. So Google has different storage layers, a very unique networking that is quite complex. We developed technology such TPUs, which is unique to Google. So you can think about this as a flywheel. So it goes from step one to the last step, and it goes back, and we keep doing the research. We keep creating models. We keep contributing to the open system. We keep increasing our applications. We keep getting better on that, and we keep serving this using our infrastructure. With all that being said, I'm gonna talk a little bit about Vertex AI. And honestly, I have to say, I could speak about Vertex AI and generative AI the whole day. I love to talk, and I hate slides, which is a dangerous combo for this type of presentation when I have strict 15 minutes to cover all this. So the idea here is just to talk a bit about the Google strategy and what we are doing in this term to serve you with the state-of-art AI, to have unified data and AI workflows on the same platform, and to serve an end-to-end MLOps platform. So why we came with this, why we came with Vertex AI? Basically, all the companies now are struggling with the same question. How do we actually turn promise of AI into something that is profit and a competitive advantage? It's not about just having an idea. It's about having an infrastructure that can handle massive, complex AI workloads to execute that idea. And this is where our strategies is kind of like changing the game. So basically, our strategy is a twofold. First, we provide powerful AI foundations with models like Gemini, and it's built on top of like cutting edge technology like TPUs. And that is a custom engine that makes training and run massive models faster and cheaper. Second, we have an unprecedented choice of models available on Vertex AI.
If you go to Vertex AI, you will not find only Google's model. You will find open source models like Llama. You will find Claude. And recently we announced that you can deploy OpenAI models on Google Cloud. So this platform manages the entire AI lifecycle from data prep to model training to deployment to monitoring, all in a unified environment. The result of all this is simple: speed, efficiency, and control. So Google basically allows you to run the most demanding AI workloads faster, deploy innovations quicker, which is quite important, and do it in a predictable way, optimizing costs. So it's not just about AI, it's about having a strategic platform to industrialize AI across the entire organization. So the aim here is to give power to lead the industry to every single of our customers. We want to democratize access to AI, and we want to make that in a very cost-conscious way. So just a quick show about how Vertex AI gives you all this control. So this is a state-of-the-art platform, and everything that is on that level requires innovation and co-design across the full stack, from hardware to software. We are driving innovation in every single layer of the stack, so you get performance, productivity, usability, and cost efficiency to productionize your AI and transform your industry. Another thing that is quite important is that you can also use AI for productivity, so for your employees, and that will impact how you serve your customers. So here on this example, on this slide, you can see that we have the platform itself where we have all the notebooks, training, predictions, and everything. We have a layer which allows flexible consumption. So this is resource optimization. We have open software here that gives you, again, flexibility, usability, and give you options. Basically, we understand that one model is not going to fit all the use cases. So we give options to deploy different models. And then performance and efficiency on the hardware layer. So we have storage, networking, and also everything that falls under compute. With all that being said, we go to conversational agents. To start this, I want to give you a bit of a view of what is a conversational agent and what is a non-conversational agent. I was having this conversation with one of my friends the other day, and they basically said, well, conversational agents are the ones that like to talk, and non-conversational agents, they just don't like to talk. It's kind of true, but what makes a conversational agent is the ability to use natural language, machine learning under the hood, maintain the context of a conversation, and understand intent. It's not just about understanding a text, it's understanding a sentiment. Sometimes people ask, oh, are you doing okay? And you say, yes, I am. It doesn't mean that you are doing okay, but you said, yes, I am. So if you just analyze the text, it doesn't get the context, it doesn't get the intent. So with conversational AI, we put that on that ability on the agents. While on non-conversational agent, it just follows a rigid script-based logic that gives us response based on predefined inputs. And sometimes it requires the users to continue input information because it lacks of memory. So most of you might have called to a call center one day with a problem, and then you enter like your account number or whatever information from you. And then when the agent sends you to another layer, to another agent, you have to add all your information again because there's no memory on those agents. And if you think about the industry, from finance to healthcare, what is the biggest friction points that we have? I can clearly see that the gap between the user's need and the ability of all the companies have now to deliver a personalized immediate solution is this friction point.
So our strategy is not about creating better chatbots. It's building a fundamental engine that will power the next era of computing. It starts with LLMs that are basically models that are not programmed in rules. They are trained on top of the world's information, allowing text understand, context reason, and human quality response. And then also the democratization of the information. So with all this model, you democratize how you access that information. So what that changes in terms of like economics and services. So if you think about healthcare, we have conversational systems that can triage symptoms, summarize complex patient records, and also help doctors to spend less time analyze that information. In finance, we're moving beyond simple FAQs to provide a more personalized in-moment financial advice. In retail, it's just not like a customer service tool. It's now today it's a hyper-personalized shopping assistant that can understand vague requests like find me a cozy sweater for winter and give you instantly options. And also, very recently, Google announced a new framework, a new protocol that allows agents to make purchases on your behalf, which is quite cool. So moving to this spectrum about conversational agents, we have three different spectrums: deterministic agents, hybrid agents, and generative agents. Basically, it always started with deterministic agents. But the advent of having generative AI in place now does not mean that deterministic agents are out of the competition, are obsolete. They are very useful for specific use cases. So if you need something that is high precision and predictable, deterministic agents are the way to go. So basically, playbooks will enable you a faster development when you use generative AI and can cover a large number of possible conversation paths with less effort, but you need to create intense pace and route flow-based paradigm. On the other hand, if you use only LLMs, you see a variability in format of phrasing responses. When you don't use a playbook, it might be okay for a couple use cases, but if you need an exact response for like compliance reasons or whatever, a hybrid agent is the way to go. Just conscious of time, I will just run through a quick demo for you just to show two simple examples that I built to show you today. I'm a bit nervous because, demo time, and I'm taking the risk to do it live. So let's hope everything works. So this is a conversational agent that I created. I have two personas here on the right top of the screen, Julia and KP. As it's a demo only, I will play as KP for this example. And this demo is based on a e-commerce platform where we have a conversational agent to help KP to buy a marathon shoes. So as you can see here, I just started the agent. So I said hi. I see the agent just sent an initial greeting, and then I'm looking for a new pair of shoes. So the last pair that I bought have not enough few, and I have like knee problems. So let me paste this to my agent here. And I'm going to say to my agent that I'm training for marathons. Glider. The Glider 16 is a good middle ground shoe with good cushioning. So just continue the demo. Sorry. Based on what you've bought before, I see you tend to go for blue and black. So for the Strider 15, there's a black version, and the Glide Max 16 comes in blue. Do those colors work for you? That we have on the chat. And what is very important, so okay, it gave me some options, gave me different colors, and I want to know if it's machine washable. Great choice. And yes, the Strider 15 is machine washable.
is The based fabric on is also LLM. moisture There is a wicking, which is a flow nice bonus that for those is long runs. running Want to on see what the other customers are saying under about the it? hood, but we can also interact with the agent because it's powered by LLM. So I just said, yeah, okay, it's good custom review, and then I want to see some reviews of this shoe. You see this, just say yes, please. Okay, here's what people are saying about the Strider 15. Across many reviews, customers are praising the comfort of these. Many customers say they are comfortable, with excellent cushioning and support. One review says, "These are the most comfortable running shoes I've ever owned. Great cushioning and support." Aaron Loeb, looks like you're a size 9.5. Is that right? All right. Your Strider 15 in black, size 9.5, is ready to go. And It'll then ship to I will finish 456 Oak this, Avenue, just Denver, confirming Colorado, that I with want to get that complimentary shoe. expedited shipping. And this The agent total here, will be it has a connection with Stripe, $139.99 just to charged to your proceed with the card, ending in payment, and the agent 6,543. will Want me to go finish ahead and the process the order? purchase on Excellent. my behalf. Your order's been placed. And You'll get a then I will confirmation quickly email soon share with the tracking info. another demo here. This one is multimodal, so that's quite cool. So this demo here is a conversational agent just to help me to determine some problems. So I will internet and Wi-Fi issues here. And then, okay, I got the answer from my agent. Can I confirm the customer ID? Not sure, I don't have that information. And then, okay, the agent is asking me to confirm the mobile phone now. So I'm giving you a whatever phone, and you see it understands the natural language. So I'm using like no problem. And then it's asking me to confirm full name. So Felipe Catalano. And then, okay, how my internet is being down all morning and it's quite slow. So it's asking me when the problem started. It started today. Started today, and I restarted the modem. These were really excellent examples. Do you have kind of a couple of kind of a final words before we end this webinar? We have one section coming up in Finnish, but you know, as we've seen, these are powerful tools, and you can create things and applications on top of it already. Yeah. So, how would you encourage our webinar attendees how to move forward? So yeah, just have a good use case. This is the first thing. Have in mind what you want to achieve. And that is example I had here. It's a multimodal one. So I sent a picture, I uploaded a picture, the agent analyzed the picture and give me an answer. It's a shame I cannot finish all of this because yeah, the demo is too long. But I think you got the idea about how to build an agent and how powerful the agents are. So yeah, I hope you have enjoyed the time, and then I will take a few answers after this. So, vaihdetaan kieltä nopeasti vielä webinaarin loppuun. Eli tänään me ollaan käyty aika lailla tämmöisessä niin kuin tehotilassa paljon asioita, mitkä liittyy tekoälyyn, asiakaskokemukseen, asiakaspolkuihin, multimodaalisuuteen, agenttivetoiseen tulevaisuuteen ja nähty ihan jo käytännössä, että mitä se käytännössä on. Kuten Felipekin sanoi, tästä voisi puhua päiviä, mutta nyt meillä oli tämän verran aikaa ja varmasti puhutaan ja jatketaan jatkossa. Mutta tässä vaiheessa me kiitämme. Kello on jo 11 ja hirveä määrä tavaraa. Tätä joutuu ehkä kelailemaan useamman kertaa tämän webinaaritallenteen läpi, jotta pystyy ottaa sisään kaiken sen, mitä tänään puhuttiin. Mutta kiitoksia kaikille meidän esiintyjille. Kiitos Katja, kiitos Tiia, kiitos Felipe. Hei,
kiitämme täältä meidän webinaariluolasta tai studiosta ja oikein mukavaa tiistaipäivän jatkoa kaikille. Kiitoksia. Kiitos.